Niin, putsataas täältä vähän näitä akselikoteloita. Siellä oli kauhea tahna ja tämmönen porakonepumppu viritys tässä. Pulputtaa ikävästi, kun se horii ilmaa. Se on tyhjä. Toiselle puolelle. Ämpärillinen tuommoista kuralia juo. Sitä kuralia juo. Ympäri tonttia. Nyt se on niin tyhjä, kun se imemällä tulee, loppu on sitten otettava rätillä. Katsotaan nyt, pitääkö vanhan kansan perimätieto paikkansa tuosta Stefan irrotus, tai Sefaholkin irrotustekniikasta. Kyllä se pitää. Kun sitä vasaroi, niin se venyy sen verran, että se irtoaa.
Siinä ne on. Perimätieto piti paikkaansa. Stefaholkkien suhteen hyviä uutisia. Eli nämä on sekä uusi että vanhat. Ne on 41 milliä. Se on kaikki 41 milliä ja nyt tietäjät tietää netistä ja nettikeskusteluista löytyi tietoja. Kysymyksiin tuli hyviä vastauksia, eli näissä kuuluukin olla samanmittaiset näissä akseleissa. Eli se vaihtuukin siihen pitempään holkkiin vasta uudemmissa nuffeissa, eli kymppisarjalaisissa ja siitä eteenpäin sitten leilandeissa. Ja se on selkeästi pitempi, se on 45 milliä. Eli ei voi erehtyä. Eli näihin kuuluu, vaikka ne akselit on erilaiset, niin niihin kuuluu 41 milliset Stefaholkit. Että tässä kävi nyt tosi hyvä tuuri. Ei tarvitse tilailla lisää osia. Että näillä palikoilla, mitä on tilattu, niin näillä pitäisi saada homma maaliin. Seuraava vaihe on sitten putsailla noi päätylaipat ja akselinpäät ja maalata ne ja samaten toi takarunko maalata. Ja sittenhän se lähtee menee kokoon kasaan päin. Jatkellaan putsaushommilla.